Remo täällä ja jatketaan trofien hunttaamista. Tänään tässä pelissä seuraavaksi vuorossa tämmöiset trofit kuin vippiveikko ja napakkasuoritus. Mä en oo ihan varma tästä vippiveikosta vielä, että meneekö se silleen, että hankitaan syöttöpiste manuaaliset vippaussyötöt missä tahansa tilassa, siis voiko se tehdä joukkueessa vai voiko se tehdä, pitääkö se tehdä Bioprossa, mutta mun mielestä en tiedä, mennään kokeilemaan. Ja sitten tämä napakkosuoritus, teen maali manuaalisella suoralla laukauksella syötöstä missä tahansa tilassa. Eli tämä on se, että kun syöttö tulee, niin se pitää tehdä silleen, että ennen kuin se syöttö tulee, niin painaa L2 pohjaa ja vetää oikeat otin taakse, niin se ottaa sen lämäosa, se on sinne jo valmiiksi. Tämä on EASHL pelaaville aika helppo varmaan. Ja sitten tästä mä en edes tiedä, mutta tässähän on paljon helpomminkin reitti olemassa. Ja sitä varten mä teen näitä videoita, että nyt mä oikeesti alan esittämään semmoista, että jos teiltä puuttuu tää trofi, te ette pelaa esimerkiksi EASHL tai vastaavaa, niin miten sen trofin saa mahdollisimman helposti? No, mitä jos otetaan täältä vaikka Venäjän tämmönen niin sanotusti Neuvostoliiton maajoukkue, mikä tuli tossa ihan hetki sitten tutuksi, tuommoista paskaa Puolaa vastaan, ja sitten pistetään tätä pelin asetuksista, että vaikeustaso tulokkaalle ja katsotaan miten tulee käymään. Ja seurataan tässä siis silmäkovana, että kuinka helpolla mä tuun tästä pääsemään. Kun otetaan tästä vaan suoraan aloitus eteenpäin vaikka huvikseen. Joo. Ja sitten katsotaan täältä näin. Ja niin joo, ei siinä ollut sitä takaisin vetämistä. Siinä pitää niinku saada aikaiseksi semmonen todella selkeä poikittaissyöttö, niin koitetaan tällä Larionovilla tulla vähän täältä taaempaa, ei se kuitenkaan se kone pysty ottaa sitä kiekkoa. Nyt lähdetään saman tien hyökkäykseen täältä. Makarov tulee siellä, siis okei, mitäs jos koitetaan sitä vippaussyöttöä ensin. Noin, se oli manuaalinen vippi. Ja sitten tullaan tehdä maali. Ja katsotaan mitä käy. Ei tuu mitään. Okei, no ei. Sitten se pitää varmaan tehdä jollain paikkalukituksella tai jotain B-prota tehtyä. Siis tuolta nyt, siis tämä. Hei, eiks nyt tuu? No niin, se tuli sieltä. Olipas helppo. Katsotaan uusinta tästä sitten vielä päälle. Ja sieltä mä nostin sen ylös ennen kuin se tuli se syöttö sinne. Ja näin helppoa on saada tämä trofi sitten oikeesti. Poistutaan täältä nyt toistaiseksi. Otetaan uudestaan, koska täällä mun on nyt pakko pelaa tällä tiimillä. Otetaan vaikka Britannia sieltä nyt, mutta siis paikkalukitus jollakin keskushyökkääjällä. Koitetaanko? Eikö pitää paikkalukita tässä? Koho. Vippaussyöttö siis perille. Okei. No, teekään nyt. Noin. Ja sieltä se tuli. Näin se toimii. Mä tiesin, että se tulee sillä paikkalukituksella. No okei, en tiennyt oikeesti, mutta ja näin on kaksi säälittävän helppoa trofia saatu näin ollen. Tonkin olisi varmaan EASHL sanonut aikoja sitten, mutta ottaa Neuvostoliiton maajoukkoa ja pistää tulokkaan sinne, niin eihän toi nauhoitus mennyt kuin 8,5 minuuttia. Joten näin se siis todellakin tehdään ja ihmetellään sitten lisää trofeja jatkossa. Voitan pitää nää lyhyinä ja ytimekkäinä, koska tässä nyt on se oma meininkinsä näissä videoissa, että tehkää näin, niin voitte hoidella sen trofit sieltä kotiin, koska tässä pelissä on, tässä NHL 16 hutissa, kun se GM Connected katosi, mikä oli Old Genillä NHL 13, 14, 15. Ja varmaan en mä tiedä, onko sitä Legacyssä, mutta siis siellähän niin se meni siihen, että se GM Connectedin trofit oli aika vaikea saada, mutta muuten siellä oli myös jotain muuta, mutta nyt noi on kaikki semmosia, että ne pystyy hoitaa sieltä, jos on kunnolla siihen paneutuu hetkisen verran, niin kyllä ne on ihan hoidettavissa kaikki se, että saisi sen platinatrofin, mutta en mä kyllä sitä en kyllä tuu vetää. Jotkut on siellä vähän semmosia, että en mä kyllä
niihin lähde, niin saattaa vaatia vähän enemmän aikaa, mutta kaiken kaikkiaan niin varmaan tässä joitakin vielä tulossa. Näkemiin tältä erää ja seuraaviin trofihunteihin. Tekis nyt. Jihuu.